Jeesus, siunaa meidän pyhäkoulumme. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Moi, mä oon Luukas. Kiva, kun sä tulit katsoa tätä meidän nettipyhäkoulua. Ja mä oon Annis. Ja mä oon Aamos. Ja meillä on mukana tänään myös Daniel, jonka jännittävästä elämästä voit lukea lisää Vanhasta testamentista, Raamatusta. Ja laulun Pikkukanteleista numero 155. Jeesus on mun sankarini, opettaa meille tänään Eveaussi. Ja luetaan ensin uskon tunnustus. Minä uskon. Minä uskon. Minä uskon. Että Jeesus on Herra. Että Jeesus on Herra. Että Jeesus on Herra. Ja mä luen yhden pienen väläyksen Danielin elämästä. Daniel joutui leijonien luolaan. Daniel meni talonsa kattohuoneeseen, jonka ikkunat olivat Jerusalemiin päin. 3 kertaa päivässä hän polvistui rukoilemaan ja kiittämään Jumalaa. Eräät miehet tapasivat Danielin rukoilemasta. He menivät kuninkaan luo ja sanoivat, sinähän annoit määräyksen, että jos joku 30 päivän aikana rukoilee jotakin muuta Jumalaa kuin sinua, kuningas, hänet heitetään leijonien luolaan. Kuningas vastasi, sitä määräystä ei voi peruuttaa. Silloin he sanoivat, Daniel ei ole välittänyt sinusta. Hän rukoilee yhä 3 kertaa päivässä. Silloin kuningas käski noutaa Danielin ja heittää hänet leijonien luolaan. Kuningas sanoi Danielille, pelastakoon sinun jumalasi sinut. Sen jälkeen kuningas meni palatsiin. Hän vietti yön syömättä eikä pystynyt nukkumaan. Aamun koittaessa kuningas nousi ja kiirehti leijonien luolalle. Tultuaan luolan suulle hän huusi Danielille. Daniel, onko jumalasi pystynyt pelastamaan sinut leijonilta? Daniel vastasi. Minun jumalani lähetti enkelin sulkemaan leijonien suut, eivätkä ne vahingoittaneet minua. Kuningas ilahtui kovasti ja käski nostaa Danielin luolasta. Daniel noudatti enemmän Jumalan ohjeita kuin kuninkaan ohjeita ja Jumala pelasti Danielin. Jumala kuulee myös meidän rukoukset ja pitää meistä huolta, missä ikinä me ollaankaan ja vaikka kuinka pelottavia asioita me jouduttaisiin kohtaamaan. Kysytäänpä Eveltä ja Ossilta nyt, että miten Jeesus on heidän sankari? Moikka kaikille! Moi! No miksi Ossi sun mielestä Jeesus on sun sankari? Jeesus on mun sankari, koska hän valmisti meille tien taivaaseen. Miksi Jeesus on sun sankari? No Jeesus on mun sankari, koska kun Jeesus on mun kanssa, niin mun ei tarvitse pelätä yhtään mitään. Se on aika hieno homma. Hei, nyt lähdetään laulamaan Jeesus on mun sankari -nimistä laulua. Me ajateltiin opettaa teille sen laulun kertosäe, kun siinä laulussa on 3 säkeistöä ja se kertosäe toistuu niissä aina, niin te voisitte tulla mukaan siihen kertosäkeeseen. Mitäs jos tehtäisiin niin, että sä laulaisit, Ossi, ensin malliksi ja sitten mä laulaisin perässä? Ja te voitte siellä kotona laulaa sit mun kanssa, niin opitaan tää kertosää yhdessä. Hyvä idea. Mennään sillä lailla pätkissä, niin mä laulan pienen pätkän ja sitten te voitte toistaa Even kanssa. Siksi en mä pelkää mitään. Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Kun on oma Jeesuksen, ei oo mulla mitään hätää. Ei oo mulla mitään hätää. Olen oma Jeesuksen. Olen oma Jeesuksen. Jee, yeah, sehän meni hienosti. Kokeillaanko laulaa koko se kertosäe? Kokeillaanpas laulaa.
Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Ei oo mulla mitään hätää, olen oma Jeesuksen. Ai että. Nyt me se osataan. Nyt me osataan kertosäe. Ja nyt me lauletaan koko laulu ja te saatte tulla aina mukaan tuohon kertosäkeeseen. Ja jos opitte nämä muutkin sanat, niin saatte laulaa niissäkin mukana. Jeesus on mun sankarini, kuolemaakin vahvempi. Hän on aina rinnallani, missä vain mä kuljenkin. Kaikki mukaan. Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Ei oo mulla mitään hätää, olen oma Jeesuksen. Jeesus on mun paimeneni, petojakin vahvempi. Aina kulkee rinnallani, vaikka joskus eksynkin. Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Ei oo mulla mitään hätää, olen oma Jeesuksen. Jeesus on vapahtajani, kiusaajakin vahvempi. Aina kulkee rinnallani, antaa mulle anteeksi. Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Ei oo mulla mitään hätää, olen oma Jeesuksen. Siksi en mä pelkää mitään, kun on oma Jeesuksen. Ei oo mulla mitään hätää, olen oma Jeesuksen. Kiitos, kun olit meidän pyhäkoulussa mukana. Jeesus, siunatkoon viikkosi.